Kaikki valta. Aika pudotko laavaa. Ai se spaanaa se bossi välittömästi, jaa, okei. Okay. Mä äkään juoska, vaikka se on rotko muuten välittömästi. Välitön rotko. Hui, olkoon niitä paljon! Ottikin ruokaa! Hui, olkoon, oh fuck! Lähde pääsee sitä tähtääminen. Tässä kun ei voi katso silmä. Okei, mä sain alas yhden. Hengitti ihan vitusti tultamaan. Joo. Hetken, se on nyt immuuni nuolille. Se niinku blokkaa ne nuolet nyt, kun sä oot tossa. Mun nuolet sitten tulee, kun mä koitin. Joo, sitä pakko melettää tässä. Varka. Päistäkö?
Haha! Ja sä ainakin kiipäs tohon, tai pysähty tohon maahan yhdessä kohtaa. Ja muistakaa, että sit kun se tulee tollai alas, niin sä ainakin sytytti mun nuolet tuolla. Nyt se klitsaa tossa. Joo, nyt sitä täytyy lyödä. Nyt sitä täytyy lyödä, nyt saa immuuni nuolilla. Annailet! Pakasikaa se! Uff, varokaa, ennen mä en ole suuttunut. Ennen menee ja suuttunut. Joo, ei siis se on 75%. Joo, okei. Okay. Alkatkaa! Tehkää siitä vokkia! Oh, fuck! Se on toiminut erinomaisena tykiruokana. Sen puoleen sen edessä. Se on ihan kolpia. No meitä ihan helvetisti. Annaili! Koksikkoa. Oho, mä vahingossa häivyin. Oho, lopputekstit. Mä vahingossa menin pois ja nyt täällä on lopputekstit. Okei, hyvä. Mm-hmm.